Huomenta. Siellähän olisi tarvikelättyä uunissa, mikrossa. Aamupala on rapula aamuna ihan hyvää tämmöä. Niin, nythän on sunnuntai. Nuun, sieltä kilahti. Sillähän on jauheliha lätty täällä. Siitä, nuun. Joo, semmoista. Aamupallaa nyt. Siinäpä on valmista tuotetta. Sitten yksi juttu, mitä minä löysin tuosta kaupasta. Taas on Ylikylältä tullut taas olutta. Brown Ale. Täysmallas olutta. Tästä pitää tehdä testivideo sitten. Jossakin vaiheessa. En tiedä, tuleeko tänään. Ei kyllä tee mieli yhtään mitään juotavaa. Että. Tai joo, siitä. Syöntihommia. Katso tuo yksi. En tiedä näkyykö teille, mutta. Titanikki kuivalla maalla. Tämmönen dokumentti näkyy. Sitä on hyvä tässä katella. Siinäpä olisi sitten vähän evästä tulossa näin maanantaina illaksi. Nyt lohikeittua tässä nyt. Ihan mun tuli nenäkä, niin pitää alkaa tekemään tässä. Joo, semmoista. Siellä on hirveä ramina käy täällä. Täällä. Veet kiehu ja semmoinen. Kassina, minä alan syytää nuo romut tuonne sekkaan. Silvistiin! Jees. Ei joo, kyllä. Ketähän tuota se semmoinen juttu, että minä varmaan pidän livestriimitauon nytten. Tässä on aika lailla niin kohta vuosi vedetty sillä lailla, että on melkein joka viikonloppu ollut vähintäänkin yksi lähetys tai kaksi lähetystä. Niin, se homma nyt on varmaankin tässä tauolla nyt jonkun aikaa. Ainakin useamman viikonlopun nyt, että. Mutta YouTubeen tulee normaalisti videot ja viikoittain. Ja sen näkee sitten. Sen minä voin luvata, että jos ei tässä nyt ihan heti, niin viimeistään silloin. Kun se minun synttärit on, niin se synttäripäivä sattuu torstaille muistaakseni. Niin silloin perjantaina ne tulee viimeistään sitten lähetystä. Ja se jää nyt sitten nähtäväksi, että minkälainen lähetys sieltä tulee ja missä se tulee. Se on sitten taas toinen juttu ihan täysin, että minä sitten ilmoitan siitä asiasta myöhemmin sitten näin YouTubessa täällä. Mutta joo, tänään nyt ei hirveästi ollut asiaa, jotakin viikonlopun pätkiä tähän minä olen pistänyt nyt tähän aluksi ja sillä lailla. Silloin torstaille on tulossa sitten olut testi taas jälleen kerran. Niin, semmoista touhua. Niin, katsotaanpa sitten myöhemmin lisää. Mutta joo, päätän raportin tähän. Hyvää päivää.
jatkoa. Terve!